Joonas Pirttikangas tässä Lumistudiolta terve, eli Kemin ainoalta ja parhaalta mediatyöpajalta. Lumistudiolla tehdään musiikkivideoita, live-taltiointeja, kaiken näköistä grafiikkaa kemiläisiin tapahtumiin ja yhteistyössä Kemi Faktorin kanssa. Täällä on rento meininki ja hyvä porukka. Kannattaa tulla käy. No niin, moi. Mä oon Elias Kauppinen ja te ootte nyt täällä Kemi Faktorilla. Tää on tämmönen tapahtumatyöpaja. Elikkä tänne tullaan työkokeiluun. Ja täällä niin kun me järjestetään tapahtumia, keikkoja, äänitetään demoja. Ja nyt meillä on tämmösenä uutena toimintana tulee tämä Rock Academy-toiminta, johon liittyy sitten vähän tämmöistä niinku, syvää luotaavaa musiikin tuottamista, otetaan bändejä toimintaan mukaan ja tehdään musiikkivideoita. Ja mahdollistetaan bändeille erilaisia hienoja juttuja. Järjestetään myös klinikoita. Meillä on täällä Faktorilla noin 5-10 työkokeilijaa. On ollut tässä koko ajan. Ja Faktori on toiminut 2016 toukokuusta asti. Ja tää on ollut ihan mun mielestä hyvä juttu Kemille ja kemiläisille nuorille. Jees, moro! Meikän nimi on Saarisen Ville ja tässä Kemi Faktorilla työkokeilijana on ollut jo tuosta viime kesäkuusta lähtien ja nyt jatkanut aina tähän hetkeen asti sitten. Ja mitä mä oon täällä tehnyt, niin mä oon opetellut täällä ääniteknologiasta semmoisia peruskäsitteitä, niin kuin esimerkiksi miksausta liveenä, ihan perusjuttuja, ja sitten myös biisintekopuolta. Sitten Kemi Faktorin kautta, nyt kun mä tässä esimerkiksi näiden laitteiden keskellä istun, niin se on mahdollistanut mulle sitten meikä musiikin tekemisen ihan oikeasti kunnon kamppeilla. Ja nyt sitten viime aikoina, tai siis oikeastaan vähän aikaa sitten, sain myös ihan oikean julkaisun sitten, kaupallisen julkaisun tonne ulkomaille sen ansiosta, että mä sain niin kuin näillä laitteilla tehdä ja kokeilla sitä juttua. Ja suosittelen kyllä, jos ääniteknologia kiinnostaa, Kemi Faktori on se paikka, missä sitä voi oppia hyvässä ohjauksessa. Ja hommia löytyy niin kuin laidasta laitaa ihan kaikenlaista. Että on sitten sitä live-äänituotannosta ja sitten tapahtumatuotannosta ihan sitten tähän musantekopuoleen asti, niin vaihtelevuutta. Ja sitten luonnollisesti ollaan normaalissa työpajatoiminnassa mukana, eli tehdään yhteistyötä muiden työpajojen kanssa, sitten käydään esimerkiksi liikkumassa yhdessä, välillä syyvää yhdessä ja tälle vastaavaa. Suosittelen, ollut kyllä tosi hyvä välivuosi mulle ainakin täällä Kemi Faktorilla.